Tervetuloa Pohjanmaan Yle Uutisten pariin. Minä olen Heidi-Maria Harju. Hyvää maanantai-iltaa. Pohjalaiskyliin etsitään omaa energiantuotantoa. Avustuskuljetusten pääsy taifuunin tuhoamille alueille kangertelee. Sotsiin matkustavaan Suomen olympiajoukkueeseen kuuluu ensimmäistä kertaa oma urheilupsykologi. Suorassa linjassa nuoret vaativat kovempia ilmastotoimia. Siinä poiminta puolituntisemme aiheista. Aloitetaan alueen uutisilla. Vaasan kaupunki ottaa ensi vuonna 20 kiintiöpakolaista ja 20 muuta pakolaista. Valtuusto päätti asiasta pitkän keskustelun jälkeen. Hallitus olisi jättänyt ottamatta pakolaisia vastaan ensi vuonna. Kokouksessa tehtiin myös esitys pakolaismäärien pitämisestä ennallaan 70, mutta se ei toteutunut. Totta kai positiivista, että pakolaisten vastaanottoa vähennetään, että se vähentää sosiaalista ja taloudellista painetta, mitä he aiheuttavat kaupungille. Ja jo tämä niin kuin KH-esitys oli minusta hyvin positiivinen, siis, että kun kaupunginhallitus esitti, että ei tule yhtään ottaa vastaan, niin pidän sitä jo pienenä erävoittona, vaikkei se tietysti siihen ei päästy, mutta pikkuhiljaa asia paranee. Mun mielestä mennään tässä pikkuhiljaa siihen huonompaan suuntaan, että mä tahtoisin, että Vaasan kaupunki yhä ottaisi sen sosiaalisen vastuunsa, mikä meillä on. Ja no 20 plus 20 on luonnollisesti parempi kuin tämä, mitä ehdotettiin, eli välivuosi, mikä olisi mun mielestä ollut kyllä häpeällistä suorastaan. Ja kaikkien humanitaaristen periaatteiden vastaan, mitä mulla on. Vaasan valtuusto päätti myös, että kaupunki siirtää kaikki vapaa-ajan investointihakkeensa tulevaisuuteen. Päätös oli kaupunginjohtaja Tuomas Häyryn esityksen mukainen. Urheiluhankkeet ja nuorten Klub 18 näkyvät vasta vuoden 2015 investointilistalla. Vaasa investoi ensi vuonna 42 miljoonaa euroa peruspalveluihin. Talouden näkymien epävarmuus ei ole hälventänyt yrityksissäkään. Kauppakamarin kyselyn vastanneet yritykset kokevat yleisen tunnelman huonompana kuin vielä viime keväänä. Tunnelma yrityksissä on synkempi kuin liikevaihdon kehitys antaa aihetta. Ensin hyvät uutiset. Pohjanmaalla pyyhkii hyvin verrattuna muuhun maahan, sitten huonoihin. Yritysjohtajien suupielet ovat kääntyneet alaspäin. Pohjanmaan kauppakamarin tekemän kyselyn mukaan yleistä tunnelmaa yrityksissä mittava käyrä on painunut pakkaselle, eli valtaosa yritysjohtajista näkee tilanteen ennemmin synkkänä kuin valoisana. Keski-Pohjanmaalla on jokseenkin pessimismi kasvanut Vaasassa vähiten. Vaasassa menee erittäin vahvasti positiivisesti hyvin, Keski-Pohjanmaalla varsin hyvin, mutta niiden pessimististen yritysjohtajien joukko on kasvanut eniten Pietarsaaressa. Merkittävin muutos viime kevääseen on teollisuuden synkistyneet tunnelmat. Teollisuudelle tuotantojärjestelmiä valmistava kokkolalainen Mesmec ei synkistele. Se näkee, että teollisuudella on investointitarpeita, mutta ei uskallusta niiden toteuttamiseen. Päätöksenteko on sitten hidastanut kun, verrattuna kun viime vuonna, takavuosina, että se vie vähän enempi aikaa. Että kysyntä kyllä riittää, mutta päätöksenteko sitten, on se, joka on hidastanut. Business Panel kertoo osaltaan ristiriitaista viestiä. Yritysjohtajat näkevät tulevaisuuden synkempänä kuin mihin liikevaihto, tilauskanta ja rekrytointiaikeet antavat aihetta. Varsin ristiriitainen signaali ja me olemme tulkineet sen siten, että epävarmuus meidän yrityksissä jatkuu ja se on heijastusta markkinoilta. Joka neljäs yritys aikoo palkata lisää työntekijöitä seuraavan 3 kuukauden aikana. Kyselyn vastasi noin 300 yritysjohtajaa Pohjanmaalta. Kannustalo suunnittelee sulkevansa molemmat tehtaansa 4-6 viikoksi ensi talvena. Yhtiö on aloittanut YT-neuvottelut Oravaisten tehtaan henkilökunnan kanssa. Neuvoteltavana on tehdas seisokki hiljaisena talvikautena helmimaaliskuussa. Kannuksessa työntekijöiden kanssa on jo sovittu tuotantoseisokista samaan aikaan. Kaupan alan kiinnostus Kokkolaa kohtaan jatkuu voimakkaana. Kymmenkunta yritystä on tehnyt alustavan varauksen uudelle Tyllin alueelle.
Kaupunki on ryhtynyt tekemään uutta kaavaa, koska vanha on peräisin Karlelan kunnan ajoilta. 4 hehtaarin alue sijaitsee täyteen rakennettua Heinolaa vastapäätä. Keskustelu kuntayhteistyön suunnasta käy vilkkaana Kristiinan kaupungissa. Parhaillaan koolla oleva kaupunginvaltuusto päättää yhteistyösuunnasta. Pohjalla on kaupungin hallituksen esitys, jossa liitosselvitys tehtäisiin Kaskisten ja Närpiön sekä mahdollisesti Vaasan kanssa. Laajemman koko Suupohjan kattavan selvityksen puolesta on kerätty adressia. Sitten energia-asiaa. Pohjanmaan maakunnissa etsitään kylille mahdollisuuksia omaan energiantuotantoon. Hankkeen kylistä valtaosassa on mahdollista tuottaa energiaa yhtä paljon kuin kylä kuluttaa. Keskeisellä sijalla ovat biomassa ja tuulienergia. Jepuan biokaasulaitos on yksi suurimmista satsauksista paikallisen bioenergian tuottamiseksi. 3 reaktorissa muhii lähisikaloiden lanta, perunatehtaan ja teurastamon jäte sekä muuta biomassaa. Reaktorit kehittävät siitä 4 miljoonaa kuutiota biokaasua. Se toimitetaan naapurissa olevalle Mirkan hiomapaperitehtaalle ja Pietarsaareen Snellmanin lihajalostamolle. Kyllä tästä syntyy paljon kassavirtaa tänne kylälle päin. Ja se on totta. Sekä energian myynnistä, mutta myös niin kuin nämä raaka-aineiden käsittelystä. Pohjanmaan maakunnissa selvitellään parhaillaan 14 kyläkunnan mahdollisuudet tuottaa energiaa Jepuan malliin. Mahdollisuuksia on monia, mutta merkittävimmät niistä ovat tuulienergia ja biomassa. Omalla tuotannolla pyritään korvaamaan muualta ostettavaa energiaa. Sillä saavutetaan se, että pienempi osuus euroista karkaa alueen ulkopuolille energialaskujen muodossa. Oikeastaan näistä 14 kylästä, jotka tässä projektissa on esimerkinomaisesti mukana, niin ainoastansa yhdessä energiataso on negatiivinen. Jepualla 10 miljoonan euron investoinnilla bioenergiaa tuotetaan 23 gigawattitunnin energiamäärä vuodessa. Sillä lämmittäisi 1000 omakotitaloa. Ensi keväänä polttoainetta saadaan tankattavaksi myös kaasua käyttäviin autoihin. Nettisivuilla olemme tänään kertoneet, miten autoja, ennen kaikkea oma asenne, pitää valmistella pimeän ajoon. Valojen kunto kannattaa tarkistaa ja muistaa oikea tilannenopeus. Alavuden katsastuskonttorilta arvioidaan, että pimeän ajoon liittyvää huomautettavaa löytyy keskimäärin joka 10. autosta. Vaikka valoisan aika on lyhyt, riittää se ainakin viikonloppuisin pidempäänkin ulkoiluun. Katsojamme Pentti Heikkilä on lähettänyt kuvan Paukanevalle lähteneestä retkiporukasta. Heikkilä kirjoittaa, että suolla rämpiminen on haastavaa kuntoilua, mutta sää oli kohdillaan. Huomiselle ei ole kuitenkaan luvassa kovin hyvää ulkoilusäätä. Aamusta alkaen tulee vesi- tai räntäsadetta. Lämpötila on 1–5 astetta. Myös iltapäivällä tulee monin paikoin heikkoa vesisadetta. Lämpöasteita on 3–6. Kerrotaan vielä, että merialueella on illalla voimassa kovan tuulen varoitus. Tässä kaikki meiltä. Valtakunnan uutisilla jatkaa Marjo Rein. Näkemiin.